Dodi. Oi jospa tietäisivät maailmalla, mitä voikaan olla taivaan alla. On täällä kansa, jonka kyyneleistä aikaan saisi aika monta valtamerta. On täällä monta yksinäistä, mutta niin paljon kiellettyä rakkautta. Nyt ettei siitä riitä kertojaksi taulut eikä ikävöivät lemmen laulut. Jännittäminen aiheena. Tarpeeksi paljon esiintyy. Ei enää jännitä. Oppi olemaan jännittämättä. Mutta jännittäminen on jännittävä aihe. Lähetänpä sitä käsittelemään tänään. Se siinä Kari Tapion tunnetuksi tehdyt, että olen suomalainen ja aivan extempore nappasin tuosta jonkun kappaleen vaan. En ole tota soittanut pitkään aikaa, olen soitellut Jamppa Tuomista ja laulanut sitä ja sitten Georg Otsia nyt viime aikoina enemmänkin esiintyessä. Mutta se, että kyllä sitä kuulkaa rutinoituu, kun esiintyy paljon. Miettikää Heminoa, mä oon ollut 31 vuotta opettaja. Mä oon esiintynyt päätöikseni. Että kyllähän siinä niinku oppii. Ja mitä siinä on, mitä on oppinut? Olemaan armollinen itselleen. Hyväksymään sen, että mä teen virheitä. Hyväksymään sen, että mun sanat katkeaa, lauseet katkeaa. Mun sanat sekoaa. Mä sanon vääriä termejä. Ja niin edelleen. Mitä väliä? Siis loppujen lopuksi. Et siis sitten lopulta on käynyt niin, että tää on silleen persoonakysymys, että mä oon aina tykännyt esiintyä. Että mä oon pitänyt paljon puheita. Ja olen kiertänyt puhujana ja luennoitsijana ympäri Suomea, aina Helsingistä Ouluun saakka. Ja Itä-Suomessa voi sanoa kanssa, että Turku Vaasa-sektorilta tuonne Imatraa. Ja mikähän siellä olisi sitten tuolla ylempänä joku Savonlinna ja Joensuu. Niin tämmöisellä sektorilla kiertänyt luennoimassa ja mä oon kouluttanut opettajia ja kaikkea vastaavaa. Kyllä aina pieni jännitys on, jos on tuntematon porukka. Ja sit jos on huonosti valmistautunut, niin pieni jännitys on. Mutta se lähtee useimmiten pois kuin avaa suunsa. Et kaiken näköistä sit on tullut tehtyä. Mä oon pitänyt niin sanottuja virkaehtosopimuksen mukaisia koulutuspäiviä eli vesoja myöskin sit opettajille. Ympäri Suomea tosi paljon. Ja sitten on pitänyt rehtoreille ja koulutoimen johtajille luentoja. Ja sitten yksi hauska on ollut se, että en ole Suomessa poliitikoille oikeastaan puhunut muuta kuin paikallisesti. Mutta sitten on pitänyt Karjalan tasavallan, eli Venäjän Karjalan tasavallan opetusministerille tulkin välityksellä on luennoinut joskus oppimisesta ja opiskelun kehittämisestä. Mutta huomaatteko, tälleen takertelee nytkin sanat, mutta ei sitä kannata välittää. Et se on ihan luonnollista. Mutta sitten hei, ei jännittäminen ole paha asia. Mä oon aina korostanut tätä, kun mä oon myös tätä opettanut ihmisille. Niin kun olin aikoinaan didaktikkona Savonlinnan OKL:ssä, niin muun muassa just opetin tätä, että hei, jännittäminen, se kertoo siitä, että sinä arvostat yleisöäsi. Se yleisö on sinulle tärkeä, siksi sä jännität sitä. Et se ei se ole välttämättä ollenkaan huono asia. Päinvastoin semmoinen, joka tulee valmistautumattomana ja heittää läppää, niin mä sanon, että se on huono asia. Se, että jos olet valmistautunut ja jännität, sillä ei ole mitään negatiivista merkitystä. Tämä on hieno juttu muistaa ja tajuta. Niin kuin jännittämistä. Jos sulla on puhe, sun pitää puhe. Tai sun pitää esimerkiksi, sä päädyt vaikka, niin kuin nykyään haastatellaan moniin opiskelupaikkoihin tai työpaikkoihin. Sä pääset tämmöiseen haastatteluun. Niin se, että sä jännität siellä, sä osoitat sitä, että tämä on mulle tärkeä tämä tilanne. Tämä on tosi tärkeä tilanne. Ja mä arvostan teitä, jotka olette siinä. Että mulla
jännittäminen on kadonnut valtavan rutiinin kautta. Se on se. Et siksi ei enää niin jännitä. Voin mennä puhumaan kenelle tahansa oikeastaan, melkein mistä tahansa asiasta. Mutta hei, mä valmistelen. Mä en tuu valmistautumattomana. Eli se on niinku aina mun tapani. Opetusta lukiossa pystyy pitämään valmistautumattomana, koska on valmistautunut 31 vuotta plus opiskelut päälle. Et siinä on jo pikkusen, sanotaanko, skeemat kyllä aika vahvat ja se asia päässä tosi vahvasti. Et siksi ei niinku tarvitse enää sinänsä sitä semmoista valmistautumista. Mutta nyt esimerkiksi tämä aihe oli tämmöinen, että mä tuossa kirjoitin paperilapuille tästä. Ennen kuin mä lähden tuohon aiheeseen, niin mä näytän vähän tätä mun työhuonettani, koska tää kertoo paljon mun harrastuksesta ja muun muassa musiikkiharrastuksesta. Tuossa näkyy kosketin soittimet, siellä näkyy venäläinen haitari, jota en osaa soittaa. Sitten kitaroitahan mulla on ihan hirveästi, koska mä harrastan sitä mun pojalla on vielä enemmän, varsinkin sähkökitaroita ja bassoa. Mandoliinia on ja niin edelleen. Sitten tuolla näkyy mun lempimuusikkoja, Georg Otsia, Mauno Kuusistoa, Jamppa Tuomista ja Olavi Virtaa, joita eniten olen laulanut. Aika hauska musiikkimaku. Sitten tossa noin on mielenkiintoinen juttu. Siellä nimittäin on siideripullo ja siellähän on kätkätit. Katja, joka näkyy tuossa, on mun laulun opettajani ja hänen kanssaan on tehty paljon töitä ja on ollut tosi kivaa opiskella laulamista. Ja siinä tietenkin Olavi Virta. Tuossa on mun yksi harrastus. Mä harrastan tuota öljyvärimaalausta ja tuossa on tuo hiiripöllö öljyvärimaalauksena. Ja sitten tuossa muuten on tulossa psykologiasta tuommoinen jaettavaksi oppilaille omassa lukiossa. Mä kerran piirsin ihan huvikseni tuommoisen kaikki psykologiasta yhdellä A4:llä paperi. Siinä on rumpukapulat näköjään. Mä soitin aikanaan rumpujakin. Ja sitten tosiaan, tossahan mä oon videoinut näitä, mutta sitten tällä puolella näkyy mun, siellä on postimerkkikokoelmat aivan valtavat. Mutta sitten mä haluan näyttää yhden, joka on myöskin rentouttavaa harrastusta. Ajatelkaa, mä kerään näitä slaiheja. Sleishiksi niitä me suomalaiset sanotaan. Ja erityisesti sitten tietenkin kerään vielä noita kissoja, mitä tossa näkyy. Mä pyrin elämästäni löytämään, ajatelkaa siis jopa lapsellisista asioista, jonkun mielestä ihan lapsellisista asioista, niin mä pyrin löytämään niistä iloa. Että tää on niinku semmonen yksi osa elämää. Ja sitten se tekee mut myöskin elämässä sille mun elämästä rennompaa. Ja sitten tietenkin kissat. Kissoilla vaan nyt uniaika meneillään, että tässä nukkuu toi Saana, joka on ihan ihana kissa, tyttökissa. Ei saanutka. Sana. Tai pitäisi sanoa tiu-tiu. Nämä rentouttaa elämää. Tämmönen sylissä muuten jännittäminen katoaisi varmasti. Ja sitten Sakke, joka on aina valpas. Ja heti valpastui nyt tosta, että siellä jotakin tuolla ulkona tapahtui. Miettikääpäs muuten, että jos menis esiintymään niin, että tällainen olisi sylissä, niin en mä tiedä, jännittäisikö siinä yhtään kukaan. Kyllä nää veis pois jännitystä. Ja rentouttaisi ihmistä. Mulle nämä on oikein, nämä on elämän tärkeimpiä asioita. Voi Sakke poika. Ja kumpa osaisit ollakin yhtä rento kuin nämä kissat? No joo, tuossa tuli mielenkiintoinen idea mulle äsken, kun kuvasin noita kissoja, niin että ajatelkaa tosiaan, jos olisi tuommoinen kissa sylissä, kun menisi esiintymään, niin miten, eihän siinä osaisi jotenkin jännittää sitten siinä jotenkin se kissan se olemus toisi siihen sitä rentoutta. Ainut olisi se, että jos se kissa ei pysy siinä, niin sitten tietenkin siitä tulisi tämmöinen show koko jutusta. Kun osaisi ottaa just rennosti niin kuin eläimet monissa tilanteissa, mutta kyllä eläimetkin jännittää. Että ei tämä ole pelkästään ihmiselle tyypillinen tämä jännittämispiiri. Viepäs lemmikkieläimesi eläinlääkärille. Huomaat heti, miten se jännittää. Et siis toi Saana tyttönen, joka nukkui siellä semmoisessa kissatelineessä parvekkeella, niin se ei jännitä niin paljon. Se on semmoinen flekmaattinen vähän, ottaa rauhallisesti. Persoonallisuuserot, niin kuin ihmisilläkin. Ja sitten taas Sakke, niin se jännittää paljon ja se käy jo aggressiiviseksi. Eli sille syntyy frustraatiota, josta seuraa aggressio. Se kokee sen tosi hankalana ja pelottavana sen tilanteen. Se aistii heti jo siellä eläinlääkärin vastaanottohuoneella, että tämä paikka ei ole minun paikkani.
kun Saana taas ei niin välitä. Mutta molemmista lähtee kaasti karvaa. Eli sehän kertoo juuri siitä, että kissa jännittää. Pelko, jännitys, stressi ja ahdistuneisuus, ne kulkee käsi kädessä. Nimittäin elimistö toimii hyvin samalla tavalla näissä kaikissa asioissa. Se on autonominen hermosto, joka siellä rävähtää päälle jännitystilanteessakin. Jos varsinkin tulee yhtäkkiä jännitystilanne, niin se on näin. Hypotalamus rupeaa siellä säätelemään meidän hormonitoimintaa ja tapahtuu ihan niitä samoja asioita, mitä tuota, niin kuin pelkoreaktiossa tapahtuu. Siinä tulee taistelun tappakeen. Et se on niin kuin se, mitä siellä katoin netistä, että mitä siellä oli jännittämisestä, niin suomenkielisillä sivuilla on kaikkea eniten vaan kaikkia rentoutusharjoituksia. Että siis niin kuin, et siihen fyysiseen puoleen kiinnitetään huomiota, siihen vapinaa ja tärinää ja siihen. Eli siis tyyliin. Ota rento asento, sulje silmäsi, rullaa varpaa sen tiukalle rullalle, pidä hetken niitä rullalla ja vapauta varpaasi rullalta. Toista tämä muutamia kertoja. Tämän jälkeen jännitä vatsasi rullalle, pidä hetken aikaa ja vapauta. Ja sitten hengitysharjoituksia. Hengitä syvään. Mutta rauhallisesti ja rauhallisesti puhalat ulos ilmaa. Ja sen jälkeen kohta porukalla on hyperventilaatio, kun ne puhaltaa hiilidioksidia tästä nenän alta, kun jännitystilannehan on semmoinen, että kun oikein jännittää, niin voi tulla hyperventilaatio. Eli siis semmoinen, että veressä hapen määrä on liian suuri, koska on tämä melkoista tämä elämä. Niin puhaltaa koko ajan hiilidioksidia tuonne kauas itsestään, jolloin hapen määrä tulee tälleen koko ajan sitten enemmän ja enemmän itteen, niin sitten seurauksena on hyvä selkyse hyperventilaatio, kun alkaa tekemään näitä rentoutusharjoituksia. Siis jännittämistä ei ole ainoastaan, ei ole pelkkä esiintymisjännitys, ei. Vaan todellakin äsken mainitsin vaikkapa haastattelu. Mutta sitten hei, me voidaan jännittää ihmisen kohtaamista. Esimerkiksi pitkästä aikaa tuttu pyytää, joku entinen tuttu pyytää luokseen kylään. Sä saatat jännittää mennä sinne. Tai sitten sun pitää mennä johonkin virastoon hoitaa jotain asioita. Hakee vaikka pankkilainaa. Sä saatat jännittää sitä. Tai sitten ajatelkaapas ihan tämmöinen kuin seurustelun aloittaminen. Niin se voi jännittää ihan, että miten mä uskaltaisin ihmistä lähestyä. Että mua pelottaa se ja mua jännittää se. Ja sitten tyttöporukassa on saatettu jo puhua siitä, että mene nyt vaan sinne. Kyllä, sitten näet sen ja että tuleeko siitä mitään ja onko se kiinnostunut sinusta. Ja sitten esimerkiksi yksi semmoinen iso aihe on seksin jännittäminen. Se on semmoinen, mikä, ja se on myöskin vaikuttava aihe sen takia, koska jos seksiä jännittää, niin silloin se ei toimi, se seksi kunnolla. Mutta siinäkin on se, että kun siihen kaveriinsa tutustuu, niin sen jälkeen sen ihmisen kanssa se seksi alkaa toimia ja sujua paremmin. Ja jännitys alkaa katoamaan, kun tutustutaan ja löydetään, rakastetaan ja välitetään toisista ja halutaan toisille hyvää. Fyysisesti tämä näkyy muilla tavoilla, monella muulla tavalla. Ja yksi on esimerkiksi se, että kuten autonomisen hermoston toiminnassa ja pelossa, sydän rupeaa hakkaamaan tosi voimakkaasti, pulssi kiihtyy. Ihan niin kuin pelko, aggressio tai ahdistustilaisuudessa, tilanteessa. Pulssi rupeaa kiihtymään. Se lisää verenkiertoa isoihin lihaksiin jännittäessä. Siis taistele tai pakene. Eli käytännössä se valmistaudut taistelemaan tai pakenemaan paikalta. Mutta se paikalta pakeneminen ei ole ihan järkevää, jos on joku tärkeä luento, joka sun pitäisi pitää tai esitelmä. Eikä se ole järkevää siinäkään vaiheessa, jos sä oot kiinnostunut jostain ihmisestä, johon sä haluaisit tutustua. Niin ei se paikalta pakeneminen ole järkevää. Mutta pulssi rupeaa kiihtymään. Sitten rupeaa suu kuivumaan. Moni puhuja käyttää vesilasia. Mä käytän laulun yhteydessä, mulla on Varulta vesipullo. Mutta mulla se suun kuivuminen tapahtuu ennen sitä tilaisuutta, esiintymistilaisuutta.
sitten kun se alkaa se esiintymistilanne, mulla katoaa viimeinenkin jännittäminen heti kun mä suuni avaan. Ja sen jälkeen mä en tarvikaan sitä, mulla on kuitenkin varalta koko ajan se vesi siinä. Sitten rupeaa kädet tärisee, ja tästä mä kerron hyvä esimerkki. Mä äsken videoin vähän näitä harrastuksia teille, avasin vähän niin kuin omaa elämääni teille. Niin toi musiikki on mulle tosi tärkeä. Ja mä vuosikymmenten jälkeen aloin käymään sitten Katja Kätkän lauluopetuksessa, joka on aivan loistava alakeitelijä musiikkiopiston lauluopettaja. Ja Katjan kanssa opeteltiin ja treenattiin kappaleita ja heti ensimmäisenä vuonna jo alkoi tulla esiintymisiä. Ja isosti yleisöä paikalla ja sinne laulamaan vuosikymmenen laulutauon jälkeen. Olin mä nuorempana esiintynyt ja trupaduurina kitaran kanssa ja bändeissä. Mutta en enää pitkään aikaa, tiedättekö, se oli jännä. Mikrofoni, mulla olisi täällä mikrofoneja jossakin, ne on tuolla, en mä miten ottaa niitä, mutta mikrofoni, mä ajattelin, että mä otan semmoisen rennon fiiliksen, että joo, mä lähden nyt laulamaan tässä. Niin kun mä otin sen mikrofoni irti telineestä, niin hyvä ne aiko käsipä pistä tälleen ihan kauheasti, että vatkas tälleen, ainakin itsestäni tuntui siltä. Niin mä panin sen sitten siinä sen ensimmäisen esiintymiskerran, niin mä panin sen mikrofonin siihen telineeseen takaisin ja pidin kaksinkäsin kiinni siitä ja lauloin sitten siinä. Otin ikään kuin siitä mikrofonista ja telineestä tukea sitten sille, että ei vapisisi kädet. No sitten vielä se, mitä tapahtuu, on että rupeaa vatsassa tuntuu niin kuin perhosia, tai sitten voit olla ihan retriipuulilla edellisinä iltana tai samana aamuna tai ennen sitä tilaisuutta. Tai sitten, jos sä oot sitä jännittänyt pitkään, niin sulla voi olla ummella. Eli sulla on niin pitkään ollut se autonomisen herrasmuston jännitystila päällä, että ruoansulatus on lakannut. Ja ei se nyt kokonaan lakkaa, mutta siis niin huonot on heikentynyt, että sä oot ummella. Että oot saanut kakittua. Että voi käydä sillä vaan. No sitten kädet on kylmät. Eli raajat tulee kylmiksi. Ja se johtuu tietenkin siitä, että kun taistelet tai pakenet tilanteessa suuriin lihaksiin virtaa veri, niin sitten verenkierto jää vähemmälle. Ja ne tuntuu tosi kylmiltä ne kädet. Ja sitten joillakin saattaa ihan jopa näköä ruveta hämärtymään. Että siinä on niin kuin tosi monenlaisia näitä tällaisia oireita, mitä voi tulla siinä esiintymistilanteessa, fyysisiä oireita. Ja nyt sitten se kaikkein isoin ongelmahan tässä on kierre. Eli jännittämisen kierre, joka tapahtuu tällä lailla, että mä otan se esimerkki, kun mä rupean laulamaan. Ja mä huomaan, että mulla tärisee käsi. Niin sen jälkeen mun tietoisuus sanoo, että voi kauheata, toivottavasti mä muistan edes sanat, nyt ne näkee, varmaan kaikki näkee tämän, mun käsi tärisee. Eli nyt mä rupean jännittämään sitä jännittämisen näkymistä niille muille ihmisille. Ja tästä seuraa se, että mä jännitän yhä enemmän. Ja nyt tämä pitäisi pystyä siinä esiintymistilanteessa poistamaan. Ja se ei ole enää helppoa. Rutinoituneena sitä jännitystä ei sillä lailla tule. Mutta ensikertalaisella sitä tulee. Mutta jokainen meistä kasvaa siihen esiintymiseen jollakin lailla. Toki jotkut laulajat sanoo, että ne on jännittäneet aina. Just esimerkiksi Jari Sillanpää on monta kertaa todennut sen, että joka ikinen kerta jännittää, kun menee esiintymään. Mutta se kierre on ikävä. Se pitäisi siellä pystyä vaan katkaisemaan. Ja mulla on yksi keino, on hymy. Eli hymyile. Ja hei, katastrofin pelko on paha asia. Älä pelkää katastrofia. Mitä väliä on, vaikka se laulu menisi välillä väärin? Ei meidän tarvitse olla täydellisiä. Ja tämän minä hyväksyn nykyään itselläni. Mun ei tarvitse olla täydellinen. Ja seurauksena on sitten se, että kun mulla esimerkiksi, niin mä unohan joskus sanat, niin tulee ikään kuin tauko. Ei mitään väliä, mä jatkan vaan. Ja nyt huomatkaa, laulun opettajat ja muusikot, jotka mua on opettaneet, niin ne sanoo näin. Jos sulle tulee virhe siellä, älä koskaan enää esimerkiksi laulun jälkeen sano, että no voi kauhea, miten mä nyt mokasin tämän. Ei. Se on pois. Unohda se. Älä puutu siihen millään tavalla. Ei. Niitä tapahtuu kaikille. Huippuammattilaisille tulee virheitä. Ei niihin puututa. Ei tehdä niistä suurta numeroa, suurempaa mitä ne on, koska ne eivät todellakaan ole mitään suuria asioita tässä elämässä. Kun mietitään vaikkapa semmoista asiaa kuin terveys.
se, että miten paljon sä jännität jotakin asiaa, niin siihen ratkaisevaa on tietenkin se tilanteen tärkeys. Mitä tärkeämpi tilanne on, sitä enemmän sä jännität sitä. No sitten niin ne ihmiset, jotka siellä paikalla on, niin niissä ihmisissä voi olla sellaisia, joita sä jännität. Ja jotkut jännittää ihan läheisimpiä ihmisiä eniten, jotkut taas eniten sitten ihan vieraita ihmisiä. Ja sitten todellakin se, että jos se on niin tärkeä kuin esimerkiksi työpaikka tai opiskelupaikka haastattelu, niin sitä jännittää tietenkin. Se on luonnollinen asia, eikä sille voi mitään. Nyt jännittäminenhän on siis huonokin asia silloin, jos siitä on sinulle ihan haittaa. Joskus psykologiassa käytetään tätä termiä subjektiivinen kärsimys, eli se, siitä on niin isosti haittaa sulle, että se tuottaa ongelmia sun elämääsi, jopa kärsimystä tietyssä määrin, ja se estää sua toteuttamasta elämässäsi asioita. Silloin kannattaisi ihan oikeasti sitä niin kuin miettiä, että siihen löytyy apujakin. Esimerkiksi tuolla niin kuin yliopistoterveydenhuollon sivuilla on tosi hyviä juttuja tuolla netissä. Että googlaa jännittäminen, niin kyllä sieltä löytyy niitä rentoutusoppaita ja rentoutusohjeita hyvinkin asia. Paljon. Ja sitten jos sä niin kuin jännität jo sitä etukäteen sitä, että jännitätkö sinä, eli jännität jännittämistä, niin se on se ehkä se kaikkein pahin asia, koska sit sä rupeat vatvomaan sitä ja se tulee aiheuttaa sulle niin kuin myöskin muuna aikana ongelmia ja se väsyttää. Se on raskasta ja se voi johtaa jopa jonkinlaiseen masentuneisuuteen. No sitten tietenkin se, että jos et sä pysty olemaan oma itsesi. Eli mun mielestä meidän ei tarvitse näytellä. Ei meidän pitäisi tarvitse kenellekään näytellä, vaan olla oma itsemme. Ei tarvitse vetää roolia. Sitten jos sä esimerkiksi estää sua harrastamasta asioita, tekemästä sellaisia, mitä sä haluaisit. Tai esimerkiksi jos se estää vaikkapa sen, että sä ryhmässä haluaisit sanoa mielipiteesi ja äänesi kuuluville, mutta sä et uskalla, koska sä jännität, sä pelkäät äänesi sortumista tai sitä punastumista tai muuta vastaavaa, niin silloin olisi hyvä vähän lukasta tuolta, että mitä sä sitä jännittämisestä poistamisesta sanot. Mutta mä haluan ottaa sellaisia asioita, mitä mä oon itse kokenut, että mitkä on niinku tärkeitä. Ja mä sanoisin tällä tavalla näin, että ensinnäkin niin mieti tällä tavalla. Numero yksi. Jännittäminen osoittaa, niin kuin jo äsken tuolla sanoin, sitä, että sinä arvostat niitä ihmisiä ja tämä tilanne on sinulle tärkeä. Eli se jännittäminen ei ole silloin pahasta. Se ei haittaa, vaikka jännität. Sä osoitat niille haastattelijoille, opiskelupaikkahaastattelijoille, että sä todella haluat tähän opiskelupaikkaan ja tää jännittää. Ja hei, ei ole mikään paha asia mennä sinne haastatteluun ja sanoa, että minua kyllä jännittää aika paljon. Se ei ole ollenkaan paha. Se voi jopa laukasta sitä jännittyneisyyttäsi, kun kerrot sen heille. Sitten mun mielestä tämä tosi tärkeä asia on tämä valmistautuminen. Eli siis mä jännitän silloin eniten, jos mä en valmistaudu. Eli kun mä vaikkapa pidän konsertin, niin jos me on treenattu bändin kanssa huonosti, niin semmoinen kappale jännittää. Ja tähän valmistautumiseen liittyy yhtenä asiana se, että pitää vaikkapa muistilappuja. Et mulla on tässä pieni lista paperilla nyt näistä, mitä mä itse mietin tähän jännittämiseen liittyen. Kun mulla on tää muistilappu, niin ei mun tarvitse niin paljon tässä jännittää. Eli siis tämmösen joku ranskalaisilla viivoilla toteutettu lappu voi olla iso apu poistamaan esiintymisjännitettä. Tietenkin se ei poista jännitettä silloin, kun on kysymys tuoreen parisuhteen alkamisesta ja esimerkiksi seksiin liittyvästä jännittämisestä. Hirveästi auta paperilappunen, jos on muistiinpanoja. Että se on eri asia. Sitten hei, kun sä tunnet sen aineiston, mistä sä puhut, niin sit sun pitää, tai olisi hyvä, kun sä tuntisit kenelle, eli kohderyhmä. Se auttaa paljon. Mä aina kysyn, että ketä tulee. Kun mulla on ollut esimerkiksi sille, että yhtäkkiä soitto tulee, hei, pääsisitkö sinä esiintymään? Kun sun on niin helppo, kun otat kitaran mukaan, niin siellä on semmoinen pieni ryhmä, joka on kutsunut. Mä kysyn aina,
ketä ne on? Onko ne vanhoja, nuoria? Mikä niiden ala on? Ja sitten mä tiedän sen. Onko se juhlava tilanne? Mä kysyn aina pukeutumisenkin. Mitä mä paan päälleni, kun mulle tulee tämmönen? Että paanko puvun? Vai paanko rennomman vaatetuksen? Niin kun mä tiedän sen, että ketä ne on, niin on paljon helpompi esiintyä sen jälkeen. Sitten vielä yksi juttu. Ja tämä on tärkeä. Mun mielestä yksi kaikkein tärkeimpiä asioita jännittämisen purkautumisessa ja purkamisessa on hymy. Älä unohda hymyä, Paolo Olavi Virtakin aikana. Siis se, kun sä menet ihmisten eteen, niin mene sinne hymyille ja iloisella mielellä. Sä purat oman jännityksesi ja sä purat samalla sen ikään kuin sen tilanteen jännityksen kokonaisuuden, sen koko sen salin jännitys purkautuu. Ja amerikkalaisissa kirjallisuudessa niin tää jännittämisen kohdalla niin siellä puhutaan just tästä, että ota tilanne haltuusi. Ja hymyllä se otetaan haltuun. Ja tämä on hirveän tärkeä asia ihmisten kohtaamisessa. Tämä on tärkeä asia siellä työpaikkahaastattelussa. Sä voit siellä vaikka ihan, niin kuin taisin joskus sanoakin, että sä voit vaikka sanoa, että mua jännittää tämä tilanne, mutta sä hymyilet. Sä kohtaat sen toisen ihmisen positiivisella asenteella, positiivisella tavalla, hymyilemällä. Ja se laukaisee jännitettä sinussa itsessäsi kaikkein eniten, mutta se muuten laukaisee myös sit sitä jännitystä niissä toisissakin ihmisissä. Ja mä käytän tätä ihan jatkuvasti. Ja nyt mä haluan vielä tasmata muistilapun. Mä nimittäin kokosin vielä yhden lapullisen asioita. Ja se on tämmönen. Aitous elämän asenteena. Se poistaa jännitystä. Oo aito. Eli ole oma itsesi. Ei tarvitse näytellä eikä vetää roolia. Ja tää on semmonen niinku ainakin, että mä oon saanut tästä kiitosta omilta oppilailtani siitä, että kun mä oon tämmönen kuin minä olen. Että miksi ihmeessä pitäisi olla jotain muuta? Jos mä en osaa jotain asiaa, kun oppilaat kysyvät, mä sanon, että minä tiedän. Mun voi ottaa selvää, tai sit mä sanon, että ota sinä selvää ja kerro muu. Hyväksy epätäydellisyys. Ei tarvitse olla täydellisiä. Perfektionismi on hirvittävää, minussa on sitä. Mutta se käy pitkän päälle todella rasittavaksi, jos ei sen kanssa osaa ottaa löysin rantein. Et siis hyväksy se, että sä voit joskus tehdä virheitä ja kaikki tekee virheitä. Kaikki epäonnistutaan. Muutkin mokaa, laulaa Pauli Hanhiniemi yhdellä kappaleella. Se on hyvä opetus. Sitten hei, muista, sä oot sama arvoinen kuin kaikki muutkin ihmiset. Eli siis, et sä oot yhtään se huonompi arvoisempi, vaikka sä jännität. Ja sen takia sun ei tarvitsisi jännittää niin paljon. Sitten, hei, sulla on annettavaa toisille. Eli se, mistä sä oot tullut puhumaan tai kertomaan, sulla on annettavaa ja jaettavaa. Ja mä uskon, että mullakin on tässä jotakin jaettavaa. Ainakin mä toivon niin. Hirveän tärkeä on ihmissuhteessa sun asenne. Eli onko sulla positiivinen asenne, kun sä meet siihen työpaikkahaastatteluun tai kohtaamaan uutta ihmistä tai luennoimaan, puhumaan tai esiintymään. Niin mikä asenne sulla on niihin ihmisiin? Positiivinen, välittävä, hyväksyvä asenne. Se on myös tärkeä asia. Et silloin niinku on paljon helpompi mennä sinne, kun ajattelee heti niin, että ne on samanlaisia ihmisiä kuin minäkin. Ja mä haluan jakaa niille tätä tunnetta, tätä iloa. Tai jopa siis tämmöistä syvän surunkin tunnetta jossakin kappaleessa. Tai sitten mä haluan jakaa tätä tietoa. Mutta nuo ihmiset on tärkeitä ja positiivinen asenne. Jännittäminen on ihan ok. Ei sitä kannata jännittää. Moi.